mitä vittua, miten toi puhelin pysyy tossa? Siis jos te näkisitte, tossa on pahvilaatikko, jonka päällä on semmonen kynttiläboksi tai semmonen, ja sit mun puhelin on puoliksi nojaa näyttö ja toinen puoli on ilmassa. Pitäis ehkä ostaa oikea kamera. Mutta tänään pitkästä aikaa tehdään, tää on kai jatko-osa, tää on kai kakkososa, jos mä oikein muistan sille, kun mä piirsin hienoja kuvia hienoista ihmisistä. Mutta tänään me tehdään se uudestaan. Ja me aloitetaan Alisalla, joka on kirjoitettu väärin tässä, mutta mä annan sen anteeksi. Siinä on yksi i ja yksi s, se on Alisa, niin kun ihmiset aina kirjoittaa sen pituille, mä en ymmärrä. Me käydään katsomassa tota, miltä Alisa näyttää. Retard. Retard Alisa. Onko sillä kuvia itsestään? On. Siinä. Vitun söpö kananmunadou. Nyt me lähdetään Alisa. Täällä on tota noin niin Alisan toinen jalka. Tää on hyvin kaunis. Mä voin sanoa, että mä oon sit tosi helvetin hyvä piirtämään. Jos me yritetään tota naamaa niinku silleen epäironisesti. Se on tämmönen kananmunan muotoinen. Sitten. Noi. Sillä on tommonen pieni siipi silmässä ja... Huulet. Huulet piirretään niin suutonosti. Näin. Sitten tosiaan kun sen kulmakarvat menee silleen hassusti. Eli näin. Näin menee Alisan kulmakarvat. Tasan just tälleen näin. Vitun kaunis, mä voin sanoa. Ja silloin tällä hetkellä blondit hiukset. Vaihtuu kerran viikossa, minkä väriset hiukset sillä on, mutta ne on onneksi aika helppo. Eikö ne on tolleen kummallakin puolella vähän. Näin, ja sitten näin. Ja... Näin! Sitten tosiaan... Eikö se ole ihan saman näköinen? Eikö se, siis... Eikö se täsmälleen saman näköinen? Nämä kaksi ihmistä on täsmälleen saman näköisiä. Täällä on sen käsi. Alisalla on tosi pienet kädet. Et se ei ole edes noin pitkä. Se on... Sillä on myös... No niin. Ne on tosi hassut, kun ne on niin pienet. Mutta ne saa kaikki pienet asiat näyttää tosi isolta sen kädessä. Siinä se on. Se on tosi iloinen nytte. Yksi, kaksi, kolme, neljä ja näin. Sitten tosiaan Alisasta tulee, onks tää ihonväri? Me voidaan tehdä täällä värejä, eikö voidakin? Onks sillä jotain, sillä on semmoset punaiset eyeshadowit, niin meidän pitää piirtää ne kanssa. Näin, silmän ala- ja yläpuolelle. Tää on tosiaan Alisa silmälaseilla, sen takia se näyttää tuolta. Nenä jäi. Alisalla on tommonen hyppyrimäki nenä. Eli... Ei. Näin menee Alisan nenä. Tää on kaunis. Siinä on... Sitten me voitais tehdä tänne mainosrahojen takia, niin tehdään tänne tommonen kaunis taivas. Ja toimiiks tää? Jep. Siellä on nurmikko ja sit täällä on taivas ja sitten tota... Ai niin, täällä pystyy tekemään näitä ympyröitä. Siellä niin on aurinko. Armas kuivas satehen. Hämähäkki kiipes langalleen. Mun mielestä tää näyttää aika paljon Alisalta. Tässä on kaikista surullisinta, että mä oikeesti yritin. Alisa. Piirsin sut.
MP, piirsin sut äiti. Kato, tässä on se juttu, että jos mulla on joskus lapsia, mä voin ripustaa mun oma piirtämiä kuvia ja meidän niinku 5-vuotiaan lapsen piirroksia, ja kukaan ei pysty erottamaan kumpi on kumman tekemä. Kukaan ei pysty erottamaan kumpi on kumman tekemä. Ja nyt me jäädään odottamaan Alisan vastausta. Se toivottavasti tulee luikauksella pian. Mutta tää on tosi kaunis piirros. Siirrytään seuraavaan, joka sattuu olemaan Juhis Racing. Wow, tänään me piirretään Mr. Juhis. Juhis on jännä mies. Mä oon nähnyt sen naama. Ootteko kateita? Se on jännän näköinen mies. Ei ruma, mutta jännän näköinen mies. Tai silleen niinku se ei näytä siltä, miltä sä kuvittelisit, että se näyttää. Salaperäinen sisällöntuottaja Juhis asentaa, ajaa ja tubettaa. Tässä menee tie. Päätettiin. Se menee näin. Sitten täällä menee toinen puoli tiestä. Se ei mene ihan tonne. Sen pitäisi mennä aika suoraan. Näin. Siinä on suora tie. Me täytetään se. Tossa on tieliikennemerkintä. Tossa on tieliikennemerkintä. Tossa on... Joo, näitä ei varmaan kaikkia tarvi... Oho. Näitä ei varmaan tarvi joka ikistä kertoa erikseen. Näin. Se on helvetin hieno. Siitä niin... Oi, meidän tie katoo. Joo, siinä meillä on tie. Tosiaan me voitais taas lisätä tänne nurmikkoon. Ja sitten täällä on taivas. Koska näin se menee. Ja sitten me tosiaan piirretään se Juhiksen kromi. Varmaan eka. Kromi nyt, se nyt on aika helppo ulkomuistista piirtää. Tossa on yksi rengas. Tuolla on eturengas. Sitten eturenkaasta lähtee tämmöset kultaset jutskelit. Tosta noin pystyy. Tosiaan... Minkäköhän väriset vanteet me tehdään näihin? Tommoset harmaat. Pup! Taiteilija töissä on muuten. Ne on kauniit, ne on hemmetin kauniit. Sitten täällä on tosiaan noin vanteet. On tämän väriset. Mitenköhän kromi menee? Vittu kun ei muista. No. Tässä on moottori. Tähän me tehdään pyt. Se on siinä niin, siinä on tommoset, kun se on ilmajäähy, niin se on tommonen. Mä nyt en, tehdään tonne toi. Sitten, ketjut menee tuolla, näin, kaunista. Ja sitten takapyörästä tietty lähtee, miten se menee takapyörästä? Moi, kaunista. Sitten, noin, täällä on bensatankki. Tossa on maski. Tästä lähtee. Ei ne kahvat mene ihan noin ylös. Siinä on etuvalo. Mä oikeesti yritän. Älkää kiusakka mua. Tosiaan siinä on kromi. Mitä vittua nää linnut tekee? Sovitaan nyt, että sillä on tällä hetkellä tämmöset harmaat housut. Niin. Siellä se istuskelee. Sen jalat ei ole noin pitkät. Juuri se on tosi lyhyt. Sen takia se ajaa kromilla. Juhis tässä näin. Doing Davilie. Tässä universumissa. Piirretään kypärä. Se menee tollei. Siinä on Juhis Racing. Se on helvetin kaunis. Sitten me voitais piirtää tänne poliisiauto ottamaan sitä kiinni. Poliisi. Kato, eikö se ole ihan sama mies? Tässä näin ja tuolla. Niin kun... Näissä ei ole mitään eroa! Tää piirretään vaan tosi nopeasti, kun ei kiinnosta enää. Tuo ikkuna edessä on. Siinä niin, siinä on ikkuna. Jep. Mä sanoisin, että tää on mun toinen taideteos. Tää on helvetin kaunis. Tässä näkee Juhiksen. No, kyllä se nyt helposti erottaisi, että se on Juhis ja pyöränkin kromikset. Voidaankin suoraan siirtyä tästä tämän päivän viimeiseen kauniiseen piirrokseen.
joka on Marko voi syömässä kebappia Niilo 22 kanssa. Mä yritin saada Marko Boyn kanssa yhteisvideota kuvattua, mutta se ei oikein onnannu, Ehkä joku päivä vielä, Tässä on tosiaan pöytä, tän ääressä Marko Boy on sitten syömässä kebappia Niilo 22 kanssa. Alisa on sitä mieltä, että tää on söpö. Tää on onnistunut aika hyvin. Tää on kaunis piirros. Mut tosiaan siinä on pöytä, Marko Boy istuu. Siinä on pitkät jalat kuin Marko. Ja tässä istuu Marko. Marko on... No se on nyt kyllä laihtunut tosi paljon. Me ei tarvitse piirtää tätä selkänoja ollenkaan, kun eihän se näkyisi tuolta takaa. Tää on ruskea parta. Näin. Helvetin kaunista. Sitten Markolla on tommoset silmät. On silmät Marko Boylla. Sieltä niin lähetään. Näkyy hymynaama. Silloin yleensä, no ainakin tossa kuvassa sillä on lippistä. Sillä on aika paljon lippistä päässä. Niin piirretään sille lippis päähän. Ja näin, siellä on Marko. Oho, se oli kärpänen. Vittu, että säikähdi. Tiedättekö, kun silmäkulmassa jokin liikkuu. Hui saatana. Me sovitaan, että se seisoo nyt. Toi oli alun perin tuoli, mutta se ei oo enää. Mä en jaksa. En jaksa, ei kinosta. Me piirretään Niilo 22. Minkä aikakauden Niilo? Halutaanko me Tatti Niilo? Halutaanko me Nisti Niilo? Halutaanko me Pullee Niilo? Halutaanko me Moderni Niilo? Mä luulen, että Tatti Niilo. Se oli yksi mun lempituotantokausista, täytyy kyllä sanoa. Oli vielä Pullee Niilo. Marko Boy ja Niilo 22 on kummakin kai aika lyhyitä miehiä. Niilo oli kai joku 168. Mä laitan, että Marko Boy on saman verran. Ainakin näyttää lyhyeltä, en oikeesti tiedä. On tommonen suippa se pää. Sitten piirretään Tatti hiukset. Se oli mustat hiukset oli silloin Niilolla. Ja sitten Niilon silmät. Tämmöset näin. Sieltä niin piirretään Niilolle silmät. Tosiaankaan paitoja Niilolla. Silloin nyt vihreä paita. Me päätettiin se näin. Siinä on Niilo 22 ja Marko Boy 87. Huomenna uutta videota, toivottavasti. Mä en ole vielä kuvannut. Huomenna tulee uutta videota. Huomenna tulee tosi mielenkiintoista videota. Huomenna tulee videota siitä, että paljonko mä oon tehnyt mun katsotuimmasta videosta. Joten jos te haluatte varmasti saada ilmoituksen siitä, tilakkaa, klikakkaa kelloa, likekkää videosta. Ja meitsi lähtee nytten. No mä menen varmaan editoimaan tätä videota, että moro!